No ku toi. Ai se kaatui. Tuo kaatui mun päälle. Moi ju, minkä jännitys näytelmä. Ihan kauheeta. Minuja pelotti. Ei kai. On se vaan. Niin on. Kiitti. Tämä kerran. Onnittelut. Kiitti. Kiitos kannustuksesta vaan. Ei, hyvä kannustus. Aika huono kannustus. Kuuluu se hakkaa päälle muutaman kerran. No tää oli hyvä. Suomi! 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 Mites tää toimii? Apua! Sit jos te haluatte kuvan, niin te joudutte vähän kertoa mulle, että miten... Painaa sitä punaista, kun sä oot...